Merikivi, muutos 2011. Olet työtön. Miksi? Erityisesti nyt tietysti näiden vaalien takia, kun on sillä tavalla kiireitä. Minun mielestäni on ihan ok, jos ei sillä tavalla ylirasita itseään tai jotain, jos on näitä säästöjä tai jotain. Se on... Oikeastaan haluaisin taata sellaisen oikeuden kenelle tahansa, eli minä kannatan perustuloa. Minkä asioiden puolesta eduskunnassa toimisit? No, suora demokratia on yksi, sitten sananvapaus, yksilön yksityisyys tietysti joo, sitten päätöksenteon avoimuus on yksi, se, että tuo valtion velka saadaan kuriin, että se ei enää kasva, ja muutenkin ihmisten noita vaikutusmahdollisuuksia. Miten edistäisit päätöksenteon avoimuutta? Päätöksenteon avoimuutta, jaa. Mielelläni joitakin kokouksia voitaisiin laittaa avoimiksi. Se on yksi juttu. Sitten tietysti selkeämpi kieli. Mitä kaikkea niitä nyt onkaan. Entä valtion velka? Kuinka lähtisit karsimaan valtion velkaantumista? Ensinnäkin turhasta byrokratiasta pitää yrittää päästä eroon. Mikä on sitä turhaa byrokratiaa? No, etenkin tuolla sosiaaliturvassa on aika paljon sitä, että ihmisiä juoksutetaan paikasta toiseen sitä hakemaan. Voit jatkaa seuraavaksi. Työttömyys, merkittävä ongelma kuitenkin. Suomessa on enemmän ihmisiä, jotka haluaisivat töitä kuin joilla töitä on. Mitä tekisit tälle asialle? Joo, niin tuolla Tanskassa, toivottavasti en muista maata väärin, niin on tuollainen flexicurity-järjestelmä ainakin, että siellä tuo irtisanomissuoja on vähän vähäisempi siis kuin Suomessa, ja siellä kuin heille työttömille niin yritetään järjestää sitä työtä aika aktiivisesti, ja sillä tavalla se on ainakin niin, että työnantajille niin pitää olla helpompaa niin palkata siis noita työntekijöitä, ja tuo, että irtisanominen on esimerkiksi helppoa, niin on aika hyvä ratkaisu tähän. Mitkä ovat mielestäsi Suomen keskeiset turvallisuusuhkat tällä hetkellä? Varmaan ne eivät välttämättä ole niinkään sotilaallisia uhkia minun mielestäni. Tarvittaisiin laajempi eurooppalainen konflikti. Mitkä ne turvallisuusuhkat ovat? Se on varmaan kaikenlaisia. Kyberturvallisuus voi olla yksi tietysti.